jotakin. No, siellä on vähän... Siinä on ihan paketissa niin liituja. Näitähän voi käyttää kuule, mutta niin... Iitun liitu on siinä. Joo. Arvatko missä? Niin kun huomaa, että tarttuu aika hyvin niin metallihommissa, mutta en tiedä, on nää käytetty. Ja en tiedä, tarviiko noita niin paljon, että kyniä olla sitten. Ei kai. Oi joo, siellä on ihan tavallisia liituja. Tämähän, olisiko tää sitten tota mitenkä hyvä pitää? Syöpi liitua. Ootko maistanut ikinä? En. Minä olen maistanut. Se on semmonen liitumainen. Siitä voi maistella hyvää tavaroa. Katsoppa tänne. Siellä on valokuvia. Katsoppa tänne. Meillä on vissi jonninlaista. Kaikkea tämmöistä asfalttelutarviketta on siis ihan hirveesti. Aijaa, mitä siellä on? Tuommoisia pieniä ämpäreitä olisi. Katsohan, kun on tullut rikki tämmönen hieno kello. Eiku, on se. Jokipojat 14. Tarvitsetko? En varmaan. Oho, sieltä se. Sieltä se löyt. Sehän pongahti ihan suoraan. Hyviä rahoja on kyllä. Kato, siinä on arabian lautasia. Mm. No, olisi aika hyviä, jos näitä olisi vaan täys setti, että... Eikä, että ehkä pari jää. Ai jää. No, yritä tuossa pieni hetki. Siellä on tämmönen autorata. Mm. Jollekin tuota lapselle, kato tästä saisi. Tuostahan se menty. Joo. No, on ihan hukkaan mennään. Mitähän tämä lokeri kuorrutettu. Tuotakin vois vielä varmaan käyttää. Hyviä laatikoita. Paperia. Katoppa tästä mitä on. Oh, tuollahan on aarteita. Tässä on hyviä lastoja. Tässä katoppa remonttia tekee, niin tässä on tämmöistä pahvia. Suojapahvia. Mm-hmm. Minulla kyllä on, niin ei tarvitse. Hyviä lastoja. Sitten on pampua. Joo. Pampupuuta olisi. Katoppa tänne. Siinä on kyllä rakennusmuovi ja tuohan mennöä käyttö. Aika likainen laatikko, en kehtä tästä. Paljon on kaikenlaista. Eikös nää on vähän niinku liekit? Eikös ne ole lusikoita? Ai niin, lusikoita, katoppa vaan. Niin katot, ne on liekit tässä. Näinkö se eikö hienot liekit, kato. Ajas tuosta poikkeen. Eikö se ole vähän niinku ole? Joku on tehnyt lusikoita. Joo. On paljon on pahvia kyllä. No ajattelepa miten hyvä näihin on askarrella. Tää on valmista pahvia ja tää on aika kallista tämmönen vesivärilehti jokin niin kaupassa. On. Täällä on valakosteja, täällä on ihan kaikenlaista, niin tää on hirveen hinta. Hitto kun ei oikein oo tuota niin näyttö. Kehto roijata. Tuohon kato. Tämmösiä palvoja, erilaisia palvoja. Alumiinifoliota on kato aika paljon. Minulla on kyllä sitä. Se voi tehdä tuota foliohatun tästä. Näiks vaan?
Joo. Siitä laitat se punainen minä. Minä päivä. Kokeillaan tämmönen yllätysliike. Jonkun taulu mennyt rikki. Täällä alla katon voi olla jotakin juttuja. Joo. Kirjallisuutta on paljon. Mm-hmm. En tiedä, onko teillä sen ihmeempää. On hyvänä aikaa. Ai herranen aikaa. Siellä on jotain käsihuude. Nää taittaa olla korona-ajan juttuja. En tiedä. Niin näkyy oleva kaikenlaista uutta puhelinta. Roskoille. Siinä on tämmönen tietokoneen näytölle on puhdistusliinoja. Tuossa on tommonen Applen iPad. Niin jaloota. Mitä tää hyvä tuotetta. Näköistä. Täällä on aika paljon käsityöhommia. Maistaa paljon tätä roskia niin kuin menossa tämmösiä. Tuossa on nastoja. Tuolta löytyy vielä kato ihan uutta sähköteippiä. 1, 2, 3 ja sitten vasta onkin löytö. Eipä ollutkaan tinnaa, tää on siimaa, mutta tänne ei tarvii. Tän on käytettyjä, mutta emme kehtoa noita, niissä on niin vähän. Tässä on erilaisia siimoja. Mm-hmm. Kalamiehille on sitten siima kireäksi. Tuolla on vielä sähköteippiä. Mikähän tää on? Tää on jotain maalia taas. Ui. Onhan tuota löytöjä nyt tälle päivälle tai aamulla ihan hyvin. Tässä jo useampi tunti on mennytkin näitä lavoja ääressä. Oh. Pitäisikö ihan ottaa tää rettä? No en tiedä. Tässähän voi ihan oikeesti jotain säännettä. Tää on ihan hyvä. Retro-dyyppipussi. Sieltä löytyy tää paketti rapikin nitoja niitiä. No hyvä. No niin, nyt on sitten kotiuduttu tuolta dyykkausmatkalta ja tuota siinä oli tosiaan meikäläinen elementissään ja se oli just sitä aitoa suomalaista roskien penkomista. Elikkä dyykkaamista. Ja aina löytyy jotain hyvää. Katsotaan mitä tänään löytyy. Tää oli oikeastaan semmonen ylläri juttu, että tää tuli ihan puskista, tällaisia on. Ja tää on tosi hienoa, että tämmösiä löytää. Et on taas niinku tosi hieno fiilis. Lähetään ihan karamellista karkkia. Sitä tulikin jo tuossa maisteltua. Nää on tosi hyviä kyniä. Nää tämmösiä öljypohjaisia juttuja. Nyt on vähän pleksiä, tässä on pari pallaa tämmösiä pleksiä ja viivottimia tämmösiä suora juttuja. Näillä saa esimerkiksi täällä hallilla niin metallihommissa vähän isompia levyjä viivoja, myöskin pari, että minä saan toisen tänne pajalle ja toisen sitten tuonne tulevalle verstaalle. Ja sitten on mietin, mitähän minä näillä teen, mutta tässä on kaksi täyttä pulloa tämmösiä Reedy Mix, eli siis vesipohjaisia näitä maaleja, nää on vesiväriä, mietin,
mitä ihmettä minä näillä teen. Nämä on vähän hölmöjä hommia, mutta jos joku muu tarvii. Sitten täällä on Abloin tämmönen vanha lukko avaimella, uusia hengityssuojaimia, nippusitteitä, Staedtlerin kyniä, ihan uusia paketteja, näitä onkin paljon, vinyylikäsineitä. Sitten on tällainen, itseasiassa mietin mikähän tää on, tää on joku tämmönen Fiskarsin Paper Edgar setti kertaa 15. Eli tässä on tämmönen pyörivä alusta ja tähän saa sitten vaikka kyniä tai jotakin vastaavia laitettu. Ihan hyvä. Sitten on tommonen painemittari tuota. Täällä näkee paineero lukemia jonkinlaisia. Sitten on joku ruiskuruutta tässä. Ja tuota. Ja jätesäkkiä, lissekyniä. Sitten on tommosia mittajohtoja, nää ne vasta herkkuja on, näähän on niinku silikoonijohtoja aivan nykyaikaisia. Sitten on tommonen Raako Pro 20 Mark 2. Tää on tota ilmeisesti joku parikymmentäkanavainen tämmönen vanha skanneri hässäkkä. En oo perehtynyt. Sitten on Eläinoppi 2. Aika vanha kirja. Sinin näitä tällaisia juttuja ja lissee tusseja, betonin sekoittajaa, muovia, muovilaatikoita, liituja. Sitten on mitäs tässä nyt on? Sitä sähköteippiä oli täällä ja hei, ja sittenhän minä löysin täällä tosi hienoja verhoja. Kahtokkaa ihmiset, miten ihania nämä on. Siis näähän oikeasti niin kuin tosi hyviä, että siis niin kuin kyllä ne nääkin maksaa. Nää nyt ei mitään Iittallaa tai mitä Vallillaa oo. Design by Clarke. Näyttää englantilaisia juttuja ehkä. Mitäs täällä on muuta? Rapidin paukkuja ja pensseleitä käytettyjä. Ja sitten on tommonen laadukas suunnon kompassi. Ja tähän kaiken näköistä. Täällä on tommonen ruiskupullo ja sitten ihan täys oleva haavan tämmönen lääkeaine, mikä puhdistusaine, lyijykyniä ja sitten on tätä sieniä ja sun muita, että voi hyvänä aika, semmoista se on, mutta kyllähän näillä taas pärjää, että näihin tunnelmiin täältä Masalasta ja toivotaan tämän videon myötä erittäin dyykkauksen makuista ja mukaista kesää sitten kaikille kanssa eläjille ja sitten katsojille myös varmaankin hyvää videota taas jatkossa, mitä